kaasulaitteesta ja kaasulaitesääntelystä käydään nyt yleiskatsaus läpi. Katsotaan vähän lainsäädäntökehystä, eli mistä kaikkialta tulee näitä laitteita koskevia vaatimuksia ja vähän miten valvonta siellä mandatoidaan. Että mitkä kaikki laitteet tähän kuuluu ja mitkä ei kuulu. Ja yleisellä tasolla vaatimuksia, sitten pikkasen tarkemmin tuosta vaatimustenmukaisuuden arviointimenettelystä, eli kansankielisemmin tyyppihyväksyntämenettelystä. Ja sitten on pari esimerkkiä näistä yleisimmistä puutteista, mitä Suomessa ja Euroopassa havaitaan valvonnassa. Eli kaasulaitteita Suomessa koskee kolme lainsäädäntöaluetta, eli EU:n kaasulaiteasetus, sitten kansallinen kaasulaitelaki ja sitten meillä on vielä vähän poikkeuksena tämmöinen kansallinen valtioneuvoston asetus kaasulaitteiden käyttötarvikkeista ja käyttöpaineista. Eli kaasulaiteasetus on se pääraami, josta tulee koko Euroopan talousalueelle yhtenäiset turvallisuusvaatimukset ja toki myös markkinoille saattamisen vaatimukset. Ja tämä asetus on sellaisenaan kansallisessa lainsäädännössä voimassa ja se on NLF-mukautettu. Ja sitten meillä on kansallisesti säädetty tällainen kaasulaitelaki ja siellä on asetuksessa jotain sellaisia kohtia, jos on jätetty jäsenmaille valtaa itse päättää vähän tarkemmin. Et käytännössä näin yrityksiä koskien täältä tulee kielivaatimukset ja toimivalta jaetaan Tukesille valvoa näitä. Ja siellä säädetään myös muun muassa sitten markkinavalvontalaki, että mitä lakia käytetään markkinavalvonnassa. Ja lisäksi meillä on tämä kansallinen kaasulaitteiden käyttötarvikeasetus, joka on nähty tarpeelliseksi antaa sen takia, että näiden kaasulaitteiden yhteydessä käytännössä aina tulee käyttää tällaisia käyttötarvikkeita, jää sitten on asetuksen skoopin ulkopuolelle. Niin jotta se kokonaisuus saa saman turvallisuustason, niin meillä säädetään vähän tarkemmin sitten näiden tuotteiden vaatimuksista myös. Ja soveltamisala näille itse laitteille tulee tuolta kaasulaiteasetuksesta ja se on tuossa kaasulaitelaissa identtinen, siinä vaan viitataan tuonne asetuksen soveltamisalaan. Eli siihen kuuluu sellaiset kaasulaitteet, jossa se kaasu palaa ja sitä käytetään ruoanlaittoon, jäähdyttämiseen, ilmastointiin, tilojen lämmittämiseen, kuumaveden tuottamiseen, valaisemiseen tai pesemiseen. Sen lisäksi on myös tarkennettu, että myös puhelinpolttimet ja puhelinpolttimet, jotka puhelinpolttimilla varustetut lämmityslaitteistot kokonaisuutenaan. Ja sieltä on ulos rajattu teollisiin prosesseihin suunnitellut laitteet, ilma-aluksiin rautateille suunnitellut laitteet ja tutkimustarkoituksiin tilapäisesti laboratoriossa käytettävät laitteet. Ja toi erityisesti suunniteltu tarkoittaa sitä, että se on juuri spesifisti siihen yhteen tiettyyn käyttötarkoitukseen suunniteltu. Eli jos on laite, mitä voi käyttää tämmöisessä yleisessä kuluttajakäytössä ja vaikka ilma-aluksessa, niin silloin se kuuluu kyllä tähän soveltamisalaan. Tuossa on muutama esimerkki, eli noit mitä kuuluu on perinteiset grillit, liedet, uunit, retkikeittimet, terassilämmittimet, tilalämmittimet ja vedenkeittimet. Ja sitten tuon skoopin ulkopuolelle taas jää hitsaustarvikkeet, kaasutoimiset hyttysansat, nestekaasupolttimet, tämmöiset työkalut, eli käytännössä hitsausta juottamiskäyttöön ja rikkaruohon polttimet. Et näissä on joskus vähän hankaluuksia hahmottaa sitä rajausta, mutta kun näissä sen kaasun palamisen funktio ei ole tuossa skoopissa lueteltu, ne jää sen takia siitä ulos. Ja sitten tuo soveltamisala tälle meidän kansalliselle käyttötarvikeasetukselle on näiden kaasulaiteasetuksen
Scopen tuotteiden yhteydessä käytettävät käyttötarvikkeet. Kuulostaa hirveän hankalalta määritelmältä, mutta käytännössä tarkoittaa kaasuletkut ja paineen säätimet. Ja nämä on vaan erikseen, siis irtonaisena kaasulaitteesta myytävinä tämän kansallisen soveltamisalan piirissä, koska jos ne myydään valmistajille siinä tarkoituksessa, että niistä kootaan laitteen osa, niin ne on tämän kaasulaiteasetuksen tarkoittamia varusteita, mitä tässä esityksessä ei sen tarkemmin varusteet käydä läpi, kun menee muuten vähän liian monimutkaiseksi. Ja vaatimusten osalta tuotan ehkä pienen pettymyksen, että hirveän yksityiskohtaisesti niihin ei mennä, koska niitä on todella paljon ja ne on aina laitekohtaisia. Mutta yleisesti voi katsoa nuo kaikki vaatimukset kaasulaiteasetuksen liitteestä 1. Ja tässä on listattuna näitä vaatimustyyppejä, mitä siellä esitetään, eli ohjeisiin, varoitusmerkintöihin, materiaaleihin, suunnitteluun ja rakentamiseen, palamattoman kaasun päästöihin, sytyttämiseen, palamiseen, energian taloudelliseen käyttöön, lämpötiloihin ja sitten elintarvikekontaktimateriaaliin, mikä on erityisesti grillien osalta tärkeä vaatimus. Sitten tämä vaatimustenmukaisuuden arviointimenettely poikkeaa aika monesta muusta harmonisoidusta EU-lainsäädännöstä sillä, että kaikki kaasulaitteet on saman arviointimenettelyn piirissä. Eli aina ennen kuin saattaa kaasulaitteen markkinoille, se vaatimustenmukaisuus tulee arvioida tämän menettelyn mukaisesti. Ja sehän alkaa tietysti siinä, että valmistaja suunnittelee asetuksen vaatimuksen täyttävän laitteen. Sitten tulee samalla tehdä myös riskinarvio ja huomioida, että miten nämä riskit poistetaan. Ja kun valmistajan mielestä tämä laite on valmis ja turvallinen ja vaatimukset täyttävä, niin tehdään sopimus jonkun ilmoitetun laitoksen kanssa tämän tyyppitarkastuksen tekemisestä. Se on tämän vaatimustenmukaisuuden arviointimenettelyn osa moduuli B. Eli siinä ilmoitettu laitos tekee tarpeelliseksi katsomansa tarkastukset ja testit ja toteaa, että se laite täyttää vaatimukset. Tai tietysti jos ei täytä, niin senkin. Ja sitten kun on todettu, että laite täyttää asetuksen vaatimukset, niin tulee sopia laadunvarmistussopimus jonkun ilmoitetun laitoksen kanssa. Sen ei tarvitse olla sama kuin se, joka teki tuon B-moduulitarkastuksen, mutta siellä pitää olla sitten tietojen vaihtoa välissä, jos valitsee toisen. Ja näitä laadunvarmistusmoduuleita on C2, D, E tai F tämmöisille sarjavarmisteisille tuotteille. Ja sitten siellä on poikkeuksena tuommoinen moduuli G, jota voi käyttää semmoisissa tarkoituksissa, kun tehdään yksittäinen joku isompi tuote, että sitä ei pysty esimerkiksi lähettämään siitä tyyppiä tuohon moduulin B-mukaiseen tarkastukseen, niin tässä tehdään sitten se kerralla. Eli tosiaan tässä tyyppitarkastuksessa ilmoitettu laitos tutkii sekä asiakirjat, käyttöohjeet, merkinnät että tekniset vaatimukset. Ja jos toteaa, että ne täyttää kaikki esitetyt vaatimukset, niin se ilmoitettu laitos silloin myöntää tyyppitarkastustodistuksen. Ja sen tyyppitarkastustodistuksen jälkeen sitten valitaan joku näistä laadunvarmistusmoduuleista, eli sisäisen tuotannon valvontaan perustuva tyyppimukaisuus, tuotantoprosessin laadunvarmistukseen perustuva tyyppimukaisuus, tuotteen laadunvarmistukseen perustuva tyyppimukaisuus, tuotekohtaiseen tarkastukseen perustuva tyyppimukaisuus tai tämä poikkeus yksikkökohtaiseen tarkastukseen perustuva vaatimustenmukaisuus. Nämä on tarkemmin kuvattuna sitten tuo kaasulaiteasetuksen liitteessä 3, mitä nämä kukin moduuli sisältää. Ja kun pyydettiin kauheasti esimerkkejä tyypillisimmistä puutteista, niin kaasulaitteiden osalta ehdottomasti eniten tulee vastaan näitä niin sanottuja muodollisia puutteita, eli dokumenteissa, käyttöohjeissa, asennusohjeissa, huolto-ohjeissa, varoitusmerkinnöissä on usein aika räikeitäkin puutteita. Ja listasin tuohon
Tukesille vastaan tulevista yleisimmät, eli tyyppitarkastustodistus on väärälle yritykselle tai tuotenimelle myönnetty, tai vaatimustenmukaisuusvakuutus on väärän yrityksen myöntämä, tai sitten on ratkaisevia puutteita ohjeissa tai valitusmerkinnöissä, ja tällaisiakin tulee vastaan, että tätä tuotetta ei ole sitten ollenkaan tyyppitarkastettu Suomen olosuhteisiin, eli on esimerkiksi Saksaan suunniteltu tuote, jota on sitten tuotu Suomeen ja myydään sellaisenaan. Saksassahan on eri kaasulaatu- ja käyttöpaineet kuin Suomessa, jolloin se laite ei välttämättä ole turvallinen sit Suomessa käytettäväksi. Listasin sitten eurooppalaisten kollegojen ilmoittamista ja toki tukesinkin tuonne Rapexiin ilmoittamista teknisistä puutteista yleisimmät. Ja nämä on kaikki tällaisia aika laitetyypistä riippumattomia. Eli pintalämpötilat on usein liian korkeita, että voi tulla palovammoja. Sitten on tuotteen sisäiset lämpötilat on varsinkin tämmöisissä retkikaasupolttimissa ollut isompi ongelma. Se johtaa siihen kaasurasian liialliseen lämpenemiseen ja mahdolliseen räjähdykseen. Sitten kaasuvuotoja löytyy silloin tällöin ja liiallista hiilimonoksidin vapautumista, joka on tietysti äärimmäisen vaarallista kaikissa sisäkäytön tuotteissa. Tässä oli mun lyhyt pintaraapasu aiheeseen, ja jos muodostuu tarkentavia kysymyksiä, niin nyt on hyviä aikaa.